Turussa on keskeisellä paikalla mäki, jolla on nimenä Samppalinnan vuori. Se sijaitsee Aurajoen rannalla hyvinkin niillä paikoilla, jossa on ollut satama ennen kuin maan kohoaminen ja laivojen suurentuminen on siirtänyt sitä etelämmäksi. Eestiläisittäin tulkittuna nimi Samppalinna on peräti yksinkertainen. Se tarkoittaa kaupunkia, jossa on sampopatsas tai Roland. Säilyneissä samporunoissa korostetaan, että sampo on pylväs, joka on siten maahan juurrutettu, ettei sitä helposti saa nyhtäistyksi varastettavaksi. Muuten kyllä Väinämöinenkin sylin sampoa piteli. Kaikissa samporunoista saaduissa versioissa korostetaan episodin merellisyyttä selvällä meren selällä, ulapalla aukealla ja pohjanakkaa sanotaan vuojolaiseksi eli germaaniksi. Muutoinkin samporunojen paikkakuvaukset sopisivat esittämiimme yhteyksiin, sillä pohjolaisten taka-ajo päättyy siihen, että heidän purtensa haaksi rikkoutuu hiekkasärkkään. Tämä sopisi parhaiten tapahtuvaksi Hiidenmaan ja Saarenmaan rannikoilla tai siitä etelään aina Kuurisses ja Frisseshaffin särkille saakka. Sammon epiteettiä kirjokansi voisi edellisen perusteella ajatella yhdistettäväksi kyseessä oleviin oikeuspatsaisiin, sillä ainakin nousiaisten ja Magdeburgin kuvat korostavat pylväiden koristeellisia kapiteeleja. Mielenkiintoinen on myös nousiaisten sarkofaagin jatkokuva. Taistelu on vielä toisaalla käynnissä, mutta suomalaiset ovat selvästi menettäneet sen. Aseet ovat katkenneet ja kuvan alareunassa Pyhä Henrik jo kastaa täyttä päätä hävinneitä suomalaisia. Suomalaisilla on vielä lippu, mutta lohikäärme on lipusta kadonnut. Jonnekin on viety myös suomalaisten sampopatsas, siitä ei näy edes murenia maassa. Voiton merkitys on siis ollut henkisellä puolella. Kasteen vaikutuksesta molemmat pakanalliset symbolit ovat kadonneet. Tuhannen vuoden takainen Suomi oli merenkulkumaa. Merellisten yhteyksien hoitamisen erityispiirre Pohjolassa oli myös mahdollisuus käyttää sileää jäätä kulkuyhteytenä. Asutus oli kokonaan keskittynyt meren rannikolle ja vesistöjen varteen. Vesi merkitsi yhteyttä, kommunikaatiota, ainoata varsinaisen ja säännöllisen yhteydenpidon muotoa ja ainoata väylää, jota pitkin kauppaa ja vaihdantaa voitiin harjoittaa soiden, metsien ja vuorien Fennoskandiassa. Kielitieteellisten tutkimusten perusteella tiedetään, että jo 800-luvulla osattiin valmistaa suurehkoja merikelpoisia aluksia, joissa oli myös masto ja purje. Ne lienevät muistuttaneet viikinkien laivoja. Itsestään selvänä voidaan pitää, että pienempien veneiden rakennustaito on tunnettu hyvin paljon aikaisemmin. Kalastus sekä hylkeiden ja vesilintujen pyytäminen on ollut muinaissuomalaisille tärkeää ja niihin toimiin on ilman muuta tarvittu veneitä. Meren merkitys tärkeimpänä suomalaisten tuntemana kulkuyhteytenä säilyi itse asiassa 1900-luvulle saakka. Vielä 1800-luvulla pidettiin itsestään selvänä, että nopein yhteys Turun ja Viipurin välillä oli vesitie, vaikka maantiekin oli olemassa. Tiedämme 1000 vuoden takaisista ajoista valitettavan vähän, mutta sen verran kuitenkin tiedämme, että teoriaa 2 muinaisesta merivallasta voidaan pitää aivan yhtä hyvin perusteltuna kuin teoriaa alun perin yhtenäisestä Suomesta. Tuon yhden yhtenäisen Suomen teoriaa kaivattiin nimenomaan kansallisen herätyksen aikoina ja se oli silloin tärkeä. Kun taas nykyisiin Euroopan yhdentymisen aikoihin istuu varsin tyylikkäästi teoria 2 muinaisesta merivallasta, semminkin kun ajattelemme Itämeren kasvavaa merkitystä kaupan ja kulttuurivaihdon merenä.